meneekö se 10 keilla? Vaikeet on. No sentään luharia tulee. Yllättäen kovaa tahtia tulee luhareita. Ja tää ihan ok luhari, mutta ei tuu vaan lisää vaille. Ei tiputa pieni punainen siihen. Vailliviilto. Se olisi varmaan karkas tulee vailli. Nyt. Tulee. Ja 10 karka. Ei oo vaikeet. Joo. Uskomatonta. Paljonko teit viime Iron Pancessars 4 tonnia jube? Siihen pinkki muutos. Ja se on 10 tonnin balans. Pinkki. Laitto. Mitä vittua? Vamos. Laita. On. Siinä. Sori kulta. Ai saatan. Ai ne huutaa vittu, pitää olla hiljaa. Vittu 8 tonnia. Ei saatana. Mitä vittua? Mitä? Elämän iso toi karkausoma vittu. Hello YouTube. Tää helvettiä. Se on siinä. Joo. Kyllä nyt hinahtiin se palautusprosentti meinaa kohilleen vittu. Huhhuh.